Hautajaisetkin ovat pienet ja karut. Muutama uuras sukulainen ja yksi utelias naapuri. Loputtomia suruvalittelijoita saa sitten sietää joka paikassa. Meidän täytyisi käydä nämä perunkirjojen yksityiskohdat tässä. Ja sun toimeentulo. Sulla aika voimia suruun ne hokevat, kunnes muistavat, että naapurilta kuoli koira. Ja kertovat sen itkua pidätellen, että tässä me nyt ollaan samassa veneessä elämän karikkoisessa aallokossa. Mä olen vähän ajatellut. Ajattelin myydä kesämökin. Saan siitä rahaa itseni hemmotteluun. Et ole... Tosissas. Mihin hemmotteluun? Äiti kulta, sehän on paratiisi. Ilman meidän suostumusta et voi myydä. Mm-hmm. Puolet kuuluu meille. Kaiken järjen mukaan minun pitäisi nyt olla vihdoinkin vapaa. Vapaa ajattelemaan itseäni. Kaikkia mielitekojani ja sellaista hauskaa ja nautinnollista, mitä elämään ei ole koskaan mahtunut. Minä olen kuulkaa 74-vuotias terve ihminen ja minulla on ensimmäistä kertaa päätäntävalta ja vastuu vain omasta elämästäni ja sen mukaan minä, jumalauta, aion elää! Äiti rakas!